Käydäänkö Anna läpi tähän käyttäjien palaute tähän meidän uuteen käsitukeen? Joo. Eli mulla oli toimistolla käymässä näyttelytilassa suunnittelijoita ja käyttäjien edustajia, joilta sain sitten palautetta tähän meidän uuteen käsitukeen liittyen. Yhtenä tärkeänä asiana on luonnollisesti se, että ne pystytään nostamaan yksitellen ylös. Ja sehän on, mikä se meillä on. Ja lähtökohtaisestihan tätä pidennettiin, koska se alkuperäinen oli todella lyhyt ja sen pohjalta tuli se käyttäjän tarve kehittää sitä edelleen. Eli se ei tarjonnut sitä tukea, mitä semmoinen ihminen tarvitsee, kun on tasapainon kanssa häiriöitä ja ongelmia. Niin se oli se lähtökohta. Eli nyt me ollaan päädytty tämmöiseen pituuteen, mutta käyttäjäpalautteen pohjalta voitaisiin pikkusen lyhentää. Joo, se onnistuu ihan hyvin ja se itse asiassa helpottaa meitä, koska me käytettiin paljon aikaa siihen, että tämä kuormituskestävyys saadaan sille tasolle, kun me halutaan. Ja tietysti silloin, kun kaide on lyhyempi, niin tulee vähemmän voimaa tänne kaiteen päätyyn. Joo. No sitten oli puhetta tästä otepinnasta, niin te olitte valmiiksi kehittänyt tämän mallin ja sitä hyvin erilaiset ihmiset niin kuin erilaisella puristusvoimalla, eri kokoisilla kämmenillä testas ja he sanoivat, että se on nyt todella hyvän tuntunen. Ja sitten nimenomaan niin kuin se, että kun tämä alkuperäinen materiaalikin on tätä tämmöistä elastomeeriä, josta saa semmoisen hyvän tukevan gripin ja sitten vielä se, että se on antimikrobinen, tosi helppo puhdistaa, niin nyt näytettiin vihreitä valoa, että tämä näyttää tosi hyvältä. Hyvä. Ja tällaiset 3D-tulostetut kappaleet toimii tosi hyvin nimenomaan silloin, kun halutaan käyttäjiltä palautetta. Mutta miten nyt sitten, kun edetään tästä eteenpäin, eli nyt on tuotekehitys on niin kun saanut vihreitä valoa, edetään tuotantoon, niin miten se vastuullisuus on nyt sitten huomioitu tässä vaiheessa? No tietysti silloin, kun lähdetään suunnittelemaan tuotteita, niin otetaan huomioon se, että millainen alihankkijaverkosto meillä on. Ja meillähän 90% tuotteista tulee Suomesta. Ja silloin, kun me suunnitellaan tuote niin, että me tiedetään meidän toimittajien konekannat, niin silloin me pystytään suoraan sanomaan, että missä päin ne kannattaa valmistaa. Ja silloin, kun valmistuslokaatiot on tässä lähellä, niin tavaraakin tarvii liikuttaa paljon vähemmän, jolloin hiilidioksidipäästöjä syntyy liikenteestä vähemmän. Mutta se vastuullisuus on tosi tärkeä asia asiakkaille ja myös se, että valmistetaan Suomessa. Kyllä. Tulee ihan jatkuvasti esiin sieltä. Kyllä. Ja myös elinkaarikustannuksensa me otetaan huomioon suunnittelussa, että me edelleen tarjotaan varaosia yli 20 vuotta vanhoihin tuotteisiin, jolloin se kertoo tietysti siitä, että aina ei tarvitse ostaa uutta, vaan vanhaakin voi vielä hyvin ylläpitää ja huolta. Tärkeä asia sekin. No sen lisäksi tietysti, että me valmistetaan meidän tuotteita Suomessa, niin me myös pidetään huolta siitä, että meidän alihankkijaverkosto sitoutuu meidän eettiseen ohjeistukseen sekä tähän kestävään kehitykseen. Me auditoidaan meidän alihankkijoita ja pidetään huoli siitä, että he toimivat kuten ovat meille luvanneet. Se on hyvä kokonaisuus, osa myös meidän laatujärjestelmää. Aivan niin. Todella hyvä. Hyvä, mutta mennään eteenpäin. Tässä näyttää olevan nyt uusi tuote tulossa. Kyllä, just näin.